Yo, MCM Seoulin show. Tulkaa kuuntele show. Yo yeah, MCM Seoul vetäjä. Tänään bileet täällä on. Malmi kartanos. Kun me tullaan. Polttariautolla sulla oikein täältä me lähetään. Hesburgeri, toi Mäkkäri. Burger Kingi. Otetaan tytöt mukavaa. Laurikkoon on tänään taas. Kun me tullaan rakastuu. Tiedät sä kun me rullataan. Ja syödään vaan. Oikeesti me vaan pussataan ja lauletaan. Oikeesti. Mennään lavalle tanssimaan. Tytöt tanssii, pojat saa danssata. Kerrankin. Laurin bileissä. Oikeesti. Tälleen se menee vaan. Tulkaa katsomaan. Joo Iiva. Oikeesti taas. Silleen taas ettei pojat sano mitään tytöille paskaa ja oikeesti sitten se niitten pitää vaan synnytä mulle lapsia. Tyttöjä tai poikia. Joo baby. Kauniit neidit. Te saatte antaa tytöille niistä nimi oikein taas. Joo jee. Mä pistän sen rottoisiin. Ja mun mutsi. Joo joo. MCM se on. Täällä taas. Kesässä vetää vaan. Kesällä tanssitaan. Ja mennään grillaamaan. Oikein tiedättekö te? Oh yeah! Hyi. Antaisit sä mikin mulle oikeesti? Joo jee! Joo jee! Jos et niin! Taas täällä omana päivänä. Tytöt on kauniita. Ja niin tykkää kotella mun miehet, koska mä en niitä nää. Tää freestyle. Tiedättekö te ootte surkeempi? Pojat on huonompia freestylaamaan. Täältä mä tuun. Oikeesti pojat tukkikaa suut. Tytöt mua kattelee. Eikä ne tiedä miksi. Mä pääsen niitten luo. Mä tykkäsin koulussa enemmän kuin missä itse harrastuksis. Tytöt suudelkaa mua. Tai mä ja sä. Me halutaan mennä jonnekin. Yo, MCM Seoul.